Yksi ainoa pilleri voisi antaa sinulle ikuisen elämän. Ei sairauksia, ei vanhenemista, ei kuolemaa. Mutta vain 5 vuoden kuluttua sen keksimisestä hallitukset kieltäisivät sen, mellakat valtaisivat suurkaupungit ja maailman väestö kohtaisi ihmiskunnan historian pelottavimman kriisin. Se, mikä kuulostaa ihmiskunnan suurimmalta saavutukselta, muuttuisi synkimmäksi painajaiseksemme. Tässä syy. Kuvittele, että tiedemiehet julkistavat sen huomenna lääkkeen nimeltä Eternix, joka pysäyttää solujen vanhenemisen kokonaan. Otat 1 pillerin päivässä ja biologinen kellosi pysähtyy ikuisesti. Muutamassa tunnissa ilmoitus rikkoo internetin. Muutamassa päivässä miljardit ihmiset vaativat pääsyä lääkkeeseen. Pörssikurssit räjähtävät. Uskonnolliset johtajat kutsuvat koolle hätäkokouksia. Mutta tässä on se, mitä kukaan ei osannut odottaa noina ensimmäisinä euforisina hetkinä. Seuraavan vuosikymmenen aikana tapahtuvat seuraukset muuttaisivat kaiken, mitä tiedämme sivilisaatiosta, taloudesta ja siitä, mitä on olla ihminen. Lääkeyhtiö asettaa alkuperäiseksi hinnaksi $50,000 vuodessa hoitoa kohden. Vaikuttaa kalliilta, eikö vain? Mutta kun ostat ikuisuutta, se on itse asiassa edullista. Superrikkaat kiirehtivät varmistamaan elinikäiset varastot. Teknologiamiljardöörit hamstraavat vuosikymmenten edestä lääkettä. Julkikset esittelevät Instagramissa Eternix-elämän tyyliään. Uusi statussymboli syntyy, kuolemattomuus. Mutta tässä kohtaa asiat synkkenevät. Maailmanlaajuinen varallisuusero räjähtää yhdessä yössä. Mielenosoituksia puhkeaa jokaisessa suurkaupungissa. Kuolemattomuutta kaikille tai ei kenellekään nousee taisteluhuudoksi. Hallitukset kohtaavat mahdottoman valinnan, sallia vain rikkaiden elää ikuisesti, vai jotenkin tarjota se 8 miljardille ihmiselle. Jotkut maat yrittävät jakaa lääkkeen kaikille. Norja käyttää öljyrahastoa, Japani arpoo, Yhdysvallat kiistelee poliittisesti kuukausia, mutta kukaan ei ole miettinyt, mitä tapahtuu, kun ihmiset eivät enää kuole. Tällä hetkellä noin 60 miljoonaa ihmistä kuolee vuosittain. Se on 164 000 joka ikinen päivä. Tämä luo tilaa, kirjaimellisesti. Tilaa työpaikoissa, kodeissa, sairaalapaikoissa, resursseissa. Poistakaa nyt nuo kuolemat kokonaan. Lisää 140 miljoonaa uutta syntymää vuosittain. Tee laskelmat. Vuodessa maailman väestö kasvaa 8,2 miljardiin ja he tarvitsevat ruokaa, energiaa ja työtä. Mutta tilanne pahenee. Pomosi on toiminut virassa jo 15 vuotta. Hän on 55. Kuolemattomuuden ansiosta hän hoitaa tehtävää vuosisatoja. Nuoret ihmiset lakkaavat saamasta ylennyksiä, työpaikat katoavat. Koko eläkkeelle jäämisen käsite muuttuu tarpeettomaksi. Miksi kukaan jäisi eläkkeelle, kun edessä on rajattomasti aikaa? Yliopistot kohtaavat kriisin. Vakinaiset professorit eivät koskaan lähde. Opiskelijat valmistuvat työmarkkinoille, joilla työttömyysaste on 47%. Sukupolvien vaihtuvuuteen perustuvat taloudet pysähtyvät. Nuorten itsemurhat kasvavat, kun koti tai ura tuntuvat saavuttamattomilta verrattuna aiempiin sukupolviin. Hoidon ostavista kuolemattomista tulee pysyvä, hallitseva luokka. Muistatko, kun sanoin, että joka vuosi syntyy 140 miljoonaa uutta ihmistä? 3 vuodessa väestö kasvaa 420 miljoonalla ruokittavalla. Ruokatuotanto ei pysy perässä. Vesipula muuttuu vesikriisiksi. Sähköverkot ylikuormittuvat. Sähkökatkot muuttuvat arkipäiväisiksi suurissa kaupungeissa. Resursseja omaavat maat rakentavat muureja. Maahanmuutosta tulee maailmanlaajuisesti keskeisin poliittinen kysymys. Ilmastonmuutos kiihtyy, kun kulutamme luonnonvaroja ennennäkemättömällä vauhdilla. Mutta tässä tulee todella järkyttävä osa. Järjestäytynyt rikollisuus luo väärennetyn Eternix-imperiumin, jonka arvo on $2 biljoonaa vuodessa. Väärennetyt pillerit tulvivat markkinoille. Osa ei tee mitään, osa on myrkkyä. Tuhannet kuolevat väärennöksiin tavoitellessaan ikuista elämää. Kaappaukset lisääntyvät, kun rikolliset iskevät varakkaisiin Eternix-varastojen takia. Syntyy uusi rikos, kuolemattomuusryöstö. Murtovarkaat iskevät nyt vain lääkekaappeihin. Sääntely on vaikeaa. Jotkut maat kieltävät Eternixin pitäen sitä luonnon vastaisena, kun taas toisille se on ihmisoikeus. Maailma jakautuu kuolemattomuuden vuoksi. Väkiluku saavuttaa 92 miljardia. Suuret kaupungit muuttuvat asumiskelvottomiksi. Tokio, Lagos, São Paulo. Väkiluku kasvaa yli infrastruktuurin kapasiteetin. Ruokamellakoista tulee viikoittaisia tapahtumia. Hallitus määrää lapsille lupia. Tarvitset luvan lapsen saamiseen. Syntyvyys täytyy laskea nollaan useimmissa maissa vain, jotta tilanne vakautuisi. Ja sitten joku esittää kysymyksen, joka muuttaa kaiken. Bioeetikko nimeltä tohtori Sarah Chen seisoo Yhdistyneiden kansakuntien edessä ja kysyy, jos kaikki elävät ikuisesti, kuka saa syntyä? Ajattele sitä. Maapallolla on kantokykynsä. Sanotaan, että se on 10 miljardia ihmistä. Olemme jo 9,2 miljardissa ja määrä kasvaa. Jos nykyinen väestö ei koskaan kuole, tulevat sukupolvet eivät voi olla olemassa. Sinun lapsesi saattavat olla viimeinen koskaan syntyvä sukupolvi.
Heidän lapsensa ovat kiellettyjä, eivät saa olla olemassa, koska kuolemattomat vievät kaiken tilan. Tämä käynnistää suuren keskustelun. Kumpi on tärkeämpää, oikeus elää ikuisesti vai tulevien sukupolvien oikeus elää ylipäätään? Yhteiskunta jakautuu kahteen leiriin. Ikuisuutta kannattavat uskovat, että jo elävillä on oikeus jatkaa elämäänsä. Me olemme täällä, me olemme elossa, ette voi vaatia meitä kuolemaan. Natalistit uskovat, että lisääntyminen on perustavanlaatuista. Varastatte tulevaisuuden miljardeilta syntymättömiltä lapsilta. Teidän kuolemattomuutenne on heidän sukupuuttonsa. Väkivalta puhkeaa. Terroristiryhmät kohdistavat iskuja Eternixin tuotantolaitoksiin. Ääriliikkeet myrkyttävät vesivarantoja varakkailla asuinalueilla. Kuolonuhrien määrä nousee miljooniin. Julma ironia on siinä, että ihmiset kuolevat sodassa kuolemattomuudesta. Mutta tässä on se, mitä kukaan ei osannut ennustaa. Kuolemattomat alkavat murtua henkisesti. Ihminen on kehittynyt elämään vain vuosikymmeniä. Aivojamme ei ole tehty vuosisadoille. Jo 20 vuodessa monet raportoivat vakavasta masennuksesta. 50 vuoden kohdalla monet anovat kuolemaa, ihmissuhteet murenevat. Vuosikymmeniä kestäneet avioliitot hajoavat. Ihmiset muuttuvat, mutta nyt heillä on loputtomasti aikaa kasvaa erilleen. Ystävyyssuhteet hiipuvat, kun sinulla on 500 vuotta aikaa solmia uusia. Merkitys romahtaa. Miksi kiirehtiä mitään, kun sinulla on ikuisuus? Viivyttelystä tulee pysyvää. Elämän tavoitteet haihtuvat. Kuolevaisuudesta kumpuava inhimillinen drive, kiireemme ja intohimomme haihtuu. Syntyy uusi tila, ikuinen kyllästyminen, loputtoman ajan musertava tylsyys. 10 vuoden kohdalla Stanfordin tutkimus antaa murskaavan johtopäätöksen. Jokaista vuotta kohden, jolloin ihmiskunta käyttää laajamittaista kuolemattomuutta, uhraamme noin 200 miljoonaa mahdollista tulevaa elämää. Lapset, joita ei koskaan synny, nerot, jotka eivät koskaan paranna syöpää, taiteilijat, jotka eivät koskaan luo mitään, rakkaudet, joita ei koskaan tapahdu, kaikki pyyhitään pois, jotta me voimme elää ikuisesti. Tähän kohtaan tämä skenaario päättyy. Ei ratkaisuun, vaan mahdottomaan valintaan. Useimmat hallitukset lopulta kieltävät Eternixin, eivät siksi, että haluaisivat, vaan koska vaihtoehtona on sivilisaation romahdus. Lääke on yhä olemassa, sitä vaihdetaan varjoissa ja ultrarikkaat käyttävät sitä piilotetuissa yhteisöissä. Ihmiskunta palaa kuolevaisiksi, ei kyvyttömyyttään saavuttaa kuolemattomuutta, vaan hinnan vuoksi. Opimme, ettei kuolema ole vain loppu. Se tekee tilaa uusille aluille ja antaa elämälle kiireellisyyden tunteen. Se on se, mikä tekee rakkaudesta arvokasta ja hetkistä merkityksellisiä. Kuolemattomuuslääke opetti meille julmimman opetuksen, että jos elämme ikuisesti, mikään uusi ei voi koskaan todella alkaa. Ehkä kuolema ei olekaan se vihollinen, joksi sitä luulimme. Ehkä se on hinta, jonka maksamme uudistumisesta, uusista aluista, siitä, että seuraavalla sukupolvella on mahdollisuus. Sinun 80 vuottasi eivät ole kirous. Ne ovat sinun osasi ikuisuudesta. Käytä ne hyvin. Sillä maailman kaikkeudessa, jossa kaikki elävät ikuisesti, kukaan ei oikeasti elä lainkaan. Joten tässä on kysymykseni sinulle. Jos kuolemattomuuspilleri olisi olemassa huomenna ja sinulla olisi siihen varaa, ottaisitko sen tietäen kaiken, mitä nyt tiedät? Jätä vastauksesi kommentteihin. Olen aidosti utelias kuulemaan, mitä mieltä olet.